Paikka. Okei, sit se pieni puhepaikka on se, että mun ei tunnu mua, niin tarjon nimi ja sukunimi Aalto ja tota... Pidätä se pieni puhe, Ilari Vaavista.
on semmoinen tyyppi, että se välillä vaatii kaikki asiat, mutta kyllä se paljon antaakin. Niin mä haluaisin ensin laittaa niinku Ilarille ja kaikille mulle niinku mut yleensäkin niin voisi sanoa, että joo, voin mä kertoa tässä pienen historiakin itse asiassa, kestää noin 45 minuuttia, niin ottakaa ihan mukava asento ja muuta. Voin mä siihen lähteä, mutta enpä lähde kuitenkaan. Mä kerron ihan vitsin, mä tykkään myös vitsistä. Ja, itse asiassa kun Cox Metsuri tapasi toisensa, niin oikeasti metsällä ja tuli vittu naisesta oikeasti todella kova riita. Siis ihan semmonen, ymmärrätte varmaan, että kaikki miehet ainakin ymmärtää, jos on nainen kyseessä, niin se riittää, naiset ymmärtää, että se on mies kyseessä, niin ei tässä mitään sen kummempaa. Tuli vittu ilmi riita ihan oikeesti, ja molemmilla moottorisahat mukana, ja ne on kaatamassa oikeesti puita, niin kuin metsurit yleensä tekee, niin riita päättyi siihen pisteestä, toinen rupeaa olla niinku soha silleen kädessä, ja bensa aisee, ja rupeaa vähän tippuu siitä, että vähän niinku käy koneen ylikierroksen, niin sanotaan sitten, että etkä sä nyt mua tulla sahaa? No en tietenkään. No, et oo oikeesti tosissa. No en. Ari! Lava on sinun, Ilari. Mulla ei mitään muuta sanottavaa. Kännissä. No, että ulos autosta ja
mennään tuonne takapaksiin. No siinä on niitä sen kuskin äiti kyydissä. Mä arvasin, että tälleen tapahtuu, kun me ollaan liikenteessä varastetun hiasella. No auto on tyhjellä, poliisit on lähdössä pois, yhtäkkiä sieltä kai kuuluu koputus. Onko, ollaanko me rajalla? Mustaihoisen pelkää moottorisahaa yli kaiken. Sen käynnistään se on se rannika nika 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 rannika nika nika. Somebody!
Okay. Joo, okei, okay. Jättää vitsi linjalla. Mie kerron yhden pienen vitsin. Ilari kertoo vitsi, tulkaa kaikki tsiikan. Kaikki tuntena. Kaikki varmaan tuntee Speedy Gonzalesin. Maailman nopein kaveri. Jokaisella varmaan tuttu. Okei, okay, Speedy on myös joka hommissa nopein, myös näissä hommissa. Ja tota, Speedy on... Ei ole nopeampi. Speedy oli kova hoitelee naisia aikoinaan tuolla Mehikon suunnassa. Ja tämmönen vähän isompi mies nimeltä Carlos kuuli, että Speedy Gonzales olisi tullut heidän kylään vierailulle. Ja aina kuului juttu, että aina kun Speedy tuli sinne kylään vierailulle, se hoiti kaikki kylän naiset. Todella nopeasti. Niin tää Carlos päätti, että hänen naista se Speedy ei hoitele. Hän pitää koko päivän peukalla siellä. Se ei pysty tekemään mitään. No, Carlos piteli siinä. Aamusta lähti, alkoi pitelee peukaloa siellä. Aamu lähtu aamupäivään, päivään, iltapäivään. Mitään näkynyt, ei kuulu missään, mutta semmoinen kärpänen pyöri siinä perseen päällä hyvin häiritsevästi. Carlos ajatteli, jos hän nopeasti nappaa tuon peukalon ulos ja nappaa sen kärpäsen kuoliaksi, se on siinä selvä. Naps! Ja takas peukalo sinne niin ja kaikki oli hyvin. Kunnes vähän näin pääsi puhuu möreillä miesäädellä. Voisit ottaa tuon peukalon pois minun perseestä. Eli Speedy oli taas nopein mies. Mä pistän pallon tässä sitten. Ei, mut kun mä sanoin sillä, että... Ei, mä oon sanonut Ilarista sen verran, että ihan hyvä tyyppi oikeasti jaksaa nähdä vaivaa ihmistä eteen, niin mä aloittaisin Ilarin uudestaan vielä muutenkin niinku näistä kaikista. Mutta, okei, hei. Okei, selkeästi jengi laimeni täysin pitää nostaa ääntä, että kaikki kuuntelee, niin okei, kerrotaan yks mun suosikki. Tiedätkö, kun Ilari puhuu rasismista aika paljon ja se on itekin niinku Keniasta syntynyt ja mitä nyt ikinä on opittu. Mutta pointti on siinä, että tietääks mitä, että jos yhdistää suomalaisen ihan oikeesti semmoisen kunnon vittu duunari, joka tekee töitä kunnolla ja mustekala, mitä siitä tulee? Mäkään en osaa sanoa, mutta vittu se on saatanan nopea kerää puuttumaan. Kari! We'll be right back.
ainoa pyydettyä sitä saavista tilaa. No niin. Tunteella. Tunteella. Runon nimihän on Auringon hyväksi jättö, minkä kaikki varmaan tietää. Liioin maa sinua lemmin, luontoasi lapsiasi, vaan on aikani erota. Heittää jo ikihyvästi. Kuulin kutsun kummallisen, seitsentähtisen selältä. Sain viestin salaperäisen kahvoilta Kalevan miekan. Jätä huoli huomisesta, pääset illalla ilohon. Taakse taivahan 9 yli 20. Tuop on sytti onnen oudon, viritti minussa mielen. Mennä haaveni hakuhun, tulla tuntemattomihin. Voima uusi mua vetävi, tähti vieras viettelevi. Valta vankempi minua, vahti maata korkeampi. Jätän nyt hyvästi järvet, niityt, metsät, mertenrannat. Heitän hellästi iäksi valkamat, venot ja verkot. Olen tehnyt orjan työtä, kainut karjoja elämän. Kruunupääksi nyt palajan iloiseksi itsekseni. Kiitos. Hyvä lennä, Iino! Siinä oli tunnetta! Huomaa, että jatkaa runon kyllä.
kilpailu. Kenellä on paras asu? Ollaan käyty läpi kaikki nuo äänet. Ja on pakko sanoa pettymys. Ei jumalauta, kuka on ollut enää edes minun. Hei! En edes minä! Kuulekaan! Ei yhtään häntä! Mut joo. Ihan suvereeni voittaja oli Leena. No niin. Hyvä Leena! Lavalle! Leena lavalle! Leena! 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 Missä Leena? Leena voitti tän vuoden! Mutta vielä me haluamme mitään palkintoa. Seuraavaa!